80 ja tuolla missä saa ajaa 80. Niin se on tiedoksi, jos ei mene. Vasemman korva oikein tuli, sano mitä itellä. Joo. Morjesta. Eiköhän jatketa taas tän skootterin parissa. Tuosta takavanteesta joku kysyy, että miksi mä tätä punaista tähän vaihan, niin no tässähän tää ero näkyy, niin no jarrukengät on ihan älyttömästi isommat tässä Kevarin moottorissa. Ja tossa on joku 2-3 sentin ero halkasias, niin ei mitenkään mahu tämä mopon vanne sinne. Tai no sais sen sovitettua, mutta ei sais jarrua toimimaan enää ollenkaan. Niin se on vähän huono homma. Joo, eli tähän pitää tyytyä tähän vanteeseen. Mutta tulipa tämäkin nyt tarkistettua, että ei tosiaan sovi 50 vanne 100-kuutioiseen. Jatketaan. No niin, ja sitten variaattorin pari. Eli tässä oli semmonen ongelma, että hihna ei mennyt aivan ylös asti. Täällä näkyykin, että missä asti se on käynyt korkeimmillaan. Eli tästä on jäänyt tommonen jonkun matkaa käyttämättä. Eli mä tästä otin molemmista paloista vähäsen pois, että mä saan pikkasen lähemmäksi toisiaan menemään tää rullakupi ja tuotuslautasen. Näetäs näin. Eli kun nää on aivan yhdessä nää rullakuppi ja tuotuslautanen, niin tää hihna pitäisi olla aivan täällä ylhäällä. Eli niinku näin. Ei nyt ihan, mutta mä tein sen niin, että se menee vähän ylikin jo. Eikä sen kuuluisi olla niinku näitä ihan tässä ylälailla niinku näin suurin piirtein. Ja nyt kun mä pikkusen modasin näitä, niin nyt se onnistuu. Eiköhän saattoi olla, että nämä ei mennyt aivan yhteen nämä kunnolla. Sitten toinen homma mitä mä tein, niin mä modasin tätä taas vähän lisää. Otin tästä pienen siivun pois. Otin tosta jonkun millin verran pois tästä. Sitten mä otin täältä pois, eli näiden rullien alakohdasta. Otin pienen palan pois jokaisesta. Että nämä rullat pääsee pikkasen alemmas menemään tänne rullakuppiin. Sieltä otti nämä kohdat sillä vastaan, niin nyt se rulla pääsee ihan vähäsen tuonne alaspäin menemään. Tai vähän enemmän alaspäin mitä ennen pääsi menemään. Ja sen ansiosta mä pystyin tästä ottaa sitten vähän pois jo. Tosta noin. Ja tässä on nyt se idea, että nyt hihnan pitäisi päästä lähemmäksi sitä liukuholkkia, mikä tässä on. Mutta tähän jäi kantamaan vähän, tuossa näkyykin tämmöiset jäljet, niin se hihna jäi vähän kantamaan tähän. Sen takia, kun tästä otti vastaan täältä jo tämän rullakupin vastakappaleen. Se otti vastaan jo siellä niin. Nyt se ei ota ihan niin nopeasti vastaan, kun mä otin pienen siivun sitä pois. Ei pitäisi rullien kautta vastaan. Ainakaan niin herkästi, kun mä otin tostakin sen milli ainakin pois. Katsotaan miten tää toimii. Mutta tosiaan tämä multivari ei tosiaankaan ole hyvä variaattori. Tää on aivan... Mä sanoisin, että tää on huonompi kuin vakio.
huonompi kuin kunnolla morattu vakio, niin tämä on huonompi. Ainoa hyvä puoli tässä on ne isommat rullat, mutta siihen se jääkin. No joo, sitten toinen homma mitä mä tein, oli tämä. Kytkin. Tämähän ei ottanut tarpeeksi ylhäältä kiinni ja mulla oli tässä säätö jo tapissa. No, mä vaihoin tähän punaiset näin. Ehkä jäykemmät jouset, en tiedä, että siniset oli, niin mä vaihoin punaiset. Ja mä morasin tätä sillä lailla, että nyt tää pystyy avautumaan. Tai mä pystyn saattaa tähän säätövaraa, pystyn säätämään nyt jäykemmälle, kun se stoppasi tähän tuo säätövara. Stoppasi tänne ennen, tai enää ei stoppaa. Mä otin rälläkällä tämmöiset pienet siivut näistä kaikista pois. Niin mä sain säädettyä tappioon asti nyt näiden kireys tänne säädä. Nyt se on ihan tapis tuolla. Tuolla oli löysimmällä ja tässä on kireemmällä. Eikä nyt tää säätö toimii niin kuin kuuluukin. Nyt tää pitäisi ottaa korkeammalla kiinni, mutta katsotaan. Lyödään nyt kasaan variaattori ja lähdetään testiajolle. Sitten mä ajattelin samalla vaihtaa painavammat rullat tänne, kun mulla siellä oli ne 5,5 gramman, niin mä ajattelin pistää, oliko ne nyt 6,5 gramman seuraavaksi. Jos sitä kautta tulisi vähän lisää huippuja. Mutta juu, lähdetään nyt testaamaan. No joo, mä tulin testiajelulta ja kyllähän tää nyt toimi, mutta rullat tuli selkeästi liian painava, kun tahto puota tehoalueelta aika herkästi, niin mä toin takaisin pistiin jo vanhat rullat, tai mä pistin huvikseen vähän kevyemmät tällä kertaa jo. Katsotaan miten se toimii niillä. Ja sitten mä oikein sytytystä säätää, kun mullahan täällä oli säädettävä tämä sytytys. Mulla on tuo säätövara. Mä en tiedä yhtään millainen sytytyskartta tuolla on, niin sehän voi toimiikin paremmin sillä vakiokartalla, mikä siellä on. Ja siellä on nyt maksimi ennakot, eli se joku 10-15 astetta, mitä nyt sai säädettyä tuolla mun staattorin modauksella, niin ehkä se voi toimia paremmin vakioennakolla, en tiedä, katsotaan. Niin lähdetään testaamaan sitä vakiota tästä samalla kertaa, että miten sillä pelittää. Ja jos se on parempi, niin antaa olla niin, mutta jos se on huonompi, niin laitetaan lisää ennakkoa, vaan kun pistää vaikka 5 astetta tai 10 tai jotain lisää vielä ja katsotaan miten sillä sitten pelittää. Eikä murataan staattoria, vaan kääntää sitä vaan pikkasen enemmän vielä. Mutta joo, lähdetään tästä nyt taas testiajoille ja katsotaan mitä sitten tehdään seuraavaksi. Ei kun mä olin säätänytkin tänne vakioennako. Mulla olikin täällä vakioennakko säädettynä. Tää oli säädettynä vakioennakolle. Ja nyt me säädetään vasta lisää tänne ennakkoon. Eli mä muistin, että mä olin laittanut tänne se ennako maksimiin, mutta mä olinkin vaihtanut sen tai ottanut
tuo vakio ennakon, kun mä pistin tää ekaa kertaa silloin käyntiin. Mä olin vaihtanut se jostain syystä. Se oli näin siellä niin. Laitetaan tästä lisää ennakkoa ja katsotaan mitä tapahtuu. Lähdetään testiajoon. No ei ollut pitkä testilenkki tuo. Joo. Ei ollut pitkä testilenkki se. Eli putki meni poikki hitsisaumasta. No eipä ole näinkään ennen käynyt. Vähän matkaa kerkisi ajaa ja älyttömät äänet ja putki poikki. No joo, jatketaan seuraavalla kerralla, kun saa ton putken hitsattua. Niin. Mä sitten uudestaan testiajolle, mutta mä tonne vaihoin samalla isomman suuttimen ja nyt se oli kyllä liian iso se suutin jo. Mitä nyt tuolla matkalla pääs testaamaan, niin mä vaihan takaisin sen samaan. Ja syytöksestä mä en tiedä vielä yhtään mitään, kun ei liian iso suutin, niin että millainen syytys siihen nyt on. Niin tästäkin vielä kattoo. No niin, siihen nyt loppu tämän päivän säätely, kun putki meni poikki, mutta mä nyt ihan aikana se hitsaan kuntoon. Sitten pitää suuti vaihtaa takaisin pienempää. Sitten voi sitten rulliaukella säätää vielä johonkin suuntaan kun jaksaa. Sitten syytyksen säätö. Eli mulla on säätövaras jää niin mulla oli säätö siellä nollassa. Eli vakioennakossa, en tiedä miten paljon se on. Mutta sitä voisi kokeilla pistää lisää. Mä pistin sen puoliväliin säädöstä, kun mä teen semmosen jonkun ton mittaisen säädön siihen niin laitoin sen puoliväliin, mutta en tiedä yhtään miten toimiko, oli liian iso suuti. Pitää sitä kokeilla säällä ja tämmöstä, mutta ihan hyvällä mallilla alkaa olla tämä säätely. Jatketaan tätä nyt sitten seuraavalla kerralla. Morjens!